Milloin tarvitaan psykiatrista apua? No, perussääntö, että ei kannata hötkyillä. Ensin selvitellään asiaa. Pitää muistaa, että masentunut nuori ei välttämättä kärsi masennustilasta. Ahdistunut nuori ei ole paniikkihäiriöinen. Ja edetään sillä tavalla, että käytetään niitä voimavaroja, jotka koulussa on, otetaan mukaan vanhemmat ja seurataan. Selvitellään ja seurataan. Jos osoittautuu, että tämä on niin kuin selvästi toimintakykyä häiritsevä ja pitkäaikainen tilanne, joko oireilu tai sitten toimintakyvyn heikkeneminen, eikä siihen pystytä vaikuttamaan niillä keinoilla, jotka selvittelyn aikana on käytettävissä tai sitten esimerkiksi useammalla kuraattorin tai psykologin tapaamisella, niin sitten kannattaa istahtaa alas uudelleen ja miettiä, onko tässä jotakin sellaista, joka on joko jäänyt selvittämättä tai johon ei sitten nämä keinot riitä. Silloin tietenkin voi miettiä sitä, että onko se psykiatrinen apu lähete vai konsultaatio. Tämä on aika tärkeää. Mä luulen, että tässä on tapahtumassa jopa asennemuutosta, mutta ilmeisesti myöskin rakenteellisia muutoksia. Koska ideahan on, että ongelmat pitäisi parhaimmillaan selvittää siellä, missä ne esiintyvät. Jos ongelmat esiintyvät koulussa, niin se ei välttämättä ole oikea paikka, että sitä ongelmaa selvitellään ja häiriötäkään hoidetaan pelkästään jollakin psykiatrian poliklinikalla. Eli tämä yhteistyö lähtee siitä, että arvioidaan, että nyt tarvitaan jotakin muuta ja mietitään sitä, millä tavalla sitä muuta on saatavissa. Mutta palaan siihen, siis tärkeintä on arvioida, että jos toimintakyky, jossa koulunkäynti on erinomainen mittari, niin pitkäaikaisesti häirintyy, niin kyllä siihen kannattaa ajoissa puuttua, koska sitten meillä on toisaalta tiedossa se, että hämmästyttävän pitkään nuori on saattanut sitten kärsiä siitä oikeasta masennustilasta tai pitkäaikaisesta ahdistuksesta. Ja kun se vielä yleensä liittyy sitten siihen, että nuorilla on sitten jotakin traumaattisia kokemuksia kouluun liittyen, se voi olla koulukiusaamista ja hän ei siitä kuitenkaan ole kenekään puhunut. Niin nämä on sellaisia asioita, jotka sitten liian pitkään jatkuessaan voivat sitten tarkoittaa myöskin sitä, että toipuminen kestää pitkään. Että tässä on niin kuin, tämä on kaksipiippuinen asia, että ei hötkyillä, mutta kuitenkin otetaan selvästi ilmenevä toimintakyvyn lasku vakavasti.